Ilomepalvelu haluaa tuottaa hyvää oloa ja iloa ihmisille ja lemmikeille. Ja me ollaan oikeastaan tietääksemme ainakin ensimmäinen tällainen verkossa toimiva koirankoulutuspalvelu, joka pohjautuu eläimen tunteisiin. Me saatiin tukea meidän yrityksen perustamiseen ja me lähdettiin sen rahoituksen turvin sitten rakentaa meidän verkkoalustaa. Me haluttiin tuoda se koirankoulutusmaailma ja tavallaan oikeanlainen lähestyminen siihen kaikkien saataville todella helposti. Eli nyt kun koiran kouluttaminen on kasvanut tosi paljon ja tämä tämmöinen buumimainen ilmiö on syntynyt, niin kaikille treenaajille ei vaan löydy paikkoja koirakouluista. Meidän pääeläinten kouluttaja Harri Katainen on tehnyt jo vuosikymmeniä eläinten koulutustyötä, kouluttanut YK-joukoissa muun muassa aikanaan koiria ja kouluttanut eläinnäyttelijöitä mainoksiin ja ollut agility-valmentajana vuosia. Hänellä on niin kuin osaamista ei pelkästään koirista, vaan kaikista muistakin eläimistä. Ja se meillä onkin myös ehkä ajatuksena laajentaa tätä mahdollisesti myös muihin eläimiin kuin koiriin, koska samat koulutusperiaatteet soveltuu mihin tahansa lajiin. Meidän sovelluksessa on parasta sen eettisyys. Eli se kestää tiukankin tarkastelun siitä, että onko meidän toiminta reilua ihmisiä ja eläimiä kohtaan. Ja me uskotaan, että sitä kautta me pystytään myöskin kasvattamaan empaattisuuden määrää maailmassa. Että kun ihmiset ymmärtää sen, että olemme samanlaisia olentoja kaikki.